Livahdan klubille, näen sinut neon valossa. Tunnen pulssisi kiihtyvän, housusi nykivät. Loistat kirkkaammin kuin kaikki diskovalot. Haluan sinun olevan minun tänä iltana. Kävelen luoksesi ja sanon heitä rintasi ulos. Sinä suutut ja heität juomasi naamaani. Olen järkyttynyt, mutta onnistun silti. Mitä se maksaa, nussia? Anna nyt hinta. Minulla on tarpeeksi rahaa, sinä koni suomalainen tyttö. Mitä se maksaa, nussia? Anna nyt hinta. Minulla on tarpeeksi rahaa, sinä koni suomalainen tyttö. 2 isoa vartijaa tulee ja taluttaa minut ulos. He pieksevät minua pampuilla ja rahavat kasvoni soraan. Itken ja mietin, sanoinko jotain väärin. Voisiko se olla jotain, mitä sanoin tai tein? On paljon kysymyksiä, mutta ei vastauksia. Mutta kun näin sinun tulevan ulos klubilta, huusin silti. Mitä se maksaa, nussia? Mitä se maksaa, nussia? Mitä se maksaa, nussia? Mitä se maksaa, nussia? Anna